Maakunnys 2. Täällä on uuden video parissa. Tänään ollaan Teneriffalla Day 5. Ja joulukalenterin luukku 15. Ostin tämmösen Barcelona jutun torilta. Yhdestä Teneriffan torilta, niin nyt unboxataan se. Tuossa Barsan logo. Katsotaanpa tää. Kun tän avaa, tää on niinku tämmönen 2. Täältä ilmestyy Camp Nou ja sit Barsan logo. Aika siisti. Ja sit vielä kirjekuori. Jossa ei ole mitään. Tää on siisti. Joo. Punainen matka, punainen matka. Eikö mä oon ottamassa Jee! Aku tuu tänne kaivaa. Mihin mä istun? Ai siinä. Oi se joo! Mutta kiitos kun katsoit tämän videon. Tilaa kanava ja tykkää videosta. So, moi moi!